Mun silmät ei enää tote. Heitä joka löysi todellakin, ja jos faktoja haetaan, siinä on ilmeisesti 8 megapikselin kamera ja se on paras koko ilme Euroopassa. Sitä ostaa koko iso ilme massa ja sanoo, että on pakko hommata. Koska sen käyttö ei oo sotkasta, mulla on sille korkeus, leveys, paksuus sekä paino 141 grammaa. Se on ainoa puhelin, koska se on sellainen setti. Mä luulen, siinä on ilmeisesti paras netti ja sen GPS-avulla mä löydän kotiin. Siitä speksit kerron mielellään jos sopii, koska se on sellainen teksti.